semmoinen itse muistomerkki paikkaa kohden. Nousemme siellä pois ja siirrymme sitten eilen pystytetyn muistolaatan kohdan, jossa on pieni seremoniin protokollaa. Tässä on juuri suojoki, joka alkaa suojaamista, päätyy Petroskoihin. Noin 130-135 kilometriä pitkä. Rakkaat sukulaiset, kaikilla on unelma. Tässä on yksi unelma. 3 vuotta sitten viritettiin keskustelu. Siinä oli Uluilan Seppo ja oli Pekka mukana. Ja lähinnä Sepon ajatus oli, että tuotaisiin tälle kantatilan paikalle muistolaatta. 3 vuotta tämä ajatus muhi, unelma kypsyi tämän talven, viime talven aikana. Se konkretisoitui siten, että Jarmolla oli tilaisuus saada tämä laatta, sanotaan lahjoituksena ja tekstitettynä siten, että tuo teksti, mikä siinä on, on usean kierroksen jälkeen sitten päätynyt tähän muotoon. Koko puuha on tehty talkootyötä työnä ja erityinen kiitos on tietysti sille miesväelle, joka eilen osallistui tämän muistolaitaan kiinnitykseen. Tämä kantatila numero 14 pihapiiri on sikäli merkityksellinen, että vanha talo oli tuossa suoraan autosta oikealle hiukan. Ja siitä sitten oikealle oli Feodonlevyn talo ja Kliimoin talo paikalla ollaan juuri nyt tässä. Eli 2 veljestä oli tässä suoraan pihapiirissä. Itse tämä kantatilan syntyminen oli pitkä prosessi. Ja Suojärvi, joka oli hyvin maatalousvaltainen pitäjä, esimerkiksi vuonna 1910 täällä oli maatalousväestön osuus 99%. Mutta 39, silloin kun lähdettiin täältä, teollisuusväestö oli silloin jo 47%. Siinä näkee, minkälaisen murroksen Suojärvi on aikoinaan käynyt läpi. Ja jos ajattelette, että 200 vuotta sitten, jos tänne lähti tulemaan Suvilahden suunnasta ja piti ylittää muun muassa tuo Suojoki, jossa ei silloin ollut vielä edes siltaa. Mutta tuossa alempana oleva koski on huomattavasti matalampi, että sieltä piti tulla. Ani harvat tänne tuli jalkaisin tai hevosella. Suurin osa liikkui ihmisistä veneillä jo talvella tietysti jäit. Tuo Suojoki on ollut elämänvirta tännekin. Sen varrellehan asutus on noussut ja myöskin sitten kulkuväylä oli muun muassa Petroskoihin Suojokea pitkin. Mutta silloin oli kyllä esi-isillä mahdollisuus katsoa, mistä ne halusivat asuinpaikan ottaa. Jos tämän sanoisi paikan jollakin yleismaininnalla, niin se voisi sanoa, että tämä oli Vesselä-paikka. Se on Karjalaa ja sanotaan, että nätti paikka. Ensimmäiset merkinnät tämän
tila 14 kohdalta on verotus kirjoissa. Ja Kiril Akiman poika, joka eli 1730-1806, hänen kohdalla on maininta, että hän suoritti veroa, eli lampuoti oikeudella varustettu tilan omistaja. Tuo lampuoti oikeus ja yleensä, että veroa jouduttiin suorittamaan, niin jotenkin piti olla jo määritetty, mikä määräala on, mistä sitä veroa suoritetaan. Sen jälkeen muun muassa Potap-Semenin poika on ollut lampuotilaisena ja hän oli 1774-1822. Mutta Kiril Akiman poika, jolla oli 7 poikaa. Ja Kiril Akiman poika eli nuo kyseessä olevat 1730 alkaen, niin hänen pojista yksi oli Korjei, joka tuli sitten tämän kantatilan haltijaksi. Se, että kantatila siirtyy jollekin, joko vanhimmalle pojalle tai sellaiselle pojalle, joka nyt halusi tai oli mahdollisuuksia tulla isännäksi, niin annettiin se tila kokonaisuutena. Tilahan ei olisi ollut elinkelpoinen, jos sitä olisi pilkottu niin kuin nykyään pilkotaan. Ja näin ollen säilytettiin tilojen elinkelpoisena. Tyttäret naimakaupan kautta menivät joko hyvin naimisiin tai vähemmän hyvin naimisiin. Ja pojat, jotka joutuvat lähtemään maailmalle, hankkivat elantonsa mierossa tai menivät hyvin ammatteihin. Mutta tämä sitten eteni siten, että Leski Fedojika Fadejevan levy on siirtänyt lampuotin oikeutensa pojille Klementille, Petterille, Semenille ja Feodorille. Heidän allekirjoituksena on vielä täällä Stepan, mutta he olivat tämän, tämä isä oli Kodisen poikia ja aikoinaan kun joku kylän muija ärhenteli sitten tälle Klimon setän vaimolle, niin sano samoja kordisia olet. Eli tavallaan Kordinenkaan ei ollut ihan pulmusia, mutta kumminkin vaikuttaja. Ja edelleen sitten tämä tilan laillistuminen, tilan erottaminen ja lohkominen. Ja se on tapahtunut vasta joulukuussa 30. joulukuuta 24, eli varsin tuore asia, vuotta ennen kuin minä olen syntynyt. Ja tämä oli kyllä suuri vääryys oikeastaan näitä tilanomistajia kohtaan, että Suomen valtio harkiten käytti hyväkseen sitä verotusoikeutta, mutta tiloilla ei ollut laillista omistusoikeutta. Eli noin 200 vuotta on Levyn suku hallinnut näitä paikkoja. Kerrotaan muuten, että minkälaista oli tulla tänne silloin ihan alkuaikoina. Ensimmäinen näitä Levyn suvun jäseniä tuli tuonne Semoin paikalle. Ja siellä oli niin sankka metsä, että kun hän lähti sitten hakemaan vettä tuosta lammesta, niin piti pilkotuksella varustaa se polku, että löyti sitten siihen paikkaan, missä, mihin olivat päättäneet jäädä. Tämän muistolaatan H-hetki on juuri nyt ja olemme valinneet sekä nuoren jäsenen
että jäsenen, joka ei ole suoraan miehisestä sukupolvesta. Eli Juppi on äitinsä kautta, Martti Juppi on äitinsä kautta Theodorin jälkeläisiä. Täällä on myöskin Klimoin sukua. Kiitos siitä. Klimoin suku on tosi hyvin edustettuna. Ei niinkään miesten puolelta, mutta generaalimoottorina on ollut Kaarlo ja hän on saanut paljon aikaan, että tällainen joukko Klimoin setän jälkeläisiä on tässä tilaisuudessa mukana. Ja Klimoin jälkeläisille olette todella pyhällä paikalla. Tässä on Klimoin setän asuinrakennuksen paikka. Ja se pihapiiri, joka oli ehkä hehtaarikokoinen tästä katsottuna, tämä paikka kuuluu siihen. Se on luonnon oikeastaan tätä hetkeä odottava paikka. Ja pyydän, että valjastatte laata. Tämä ei ole hautamuistomerkki. Tämä on kantatila 14 laatta. Meidän Kaarlo on tehnyt tähän tämän istutustoimenpiteen ja muut olemme olleet avustajia. Ja Jarmon osuus on todella merkittävä, että se on näinkin näyttävänä tässä meillä edessämme. Toivottavasti vuosikymmeniä eteenpäin. Ja jokainen, joka tulee käymään näillä maisemilla, heidän velvollisuus ja kunnia-asia on poiketa tälle paikalle. Laatan pystyttäjien peukalon jälki on tässä oikealla olevassa. Ja siinä on kaikkien peukalon jälkeen aman ikuisin. Ja esi-isille. Tää on laittu.